Tervetuloa uusimman videon pariin. Tänään vuorossa Väinö Hämäläinen. Olisin erittäin otettu, mikäli tilaisit kanavani. Se ei maksa mitään ja tapahtuu tuosta näyttörudun alta. Väinö Albin Hämäläinen syntyi 1. maaliskuuta vuonna 2020 Kerimäellä maanviljelijä Pekka Juhana Hämäläisen ja Helmi Maria Karjalaisen perheeseen. Hänen ainut koulunsa oli kansakoulu. Talvisotaan Väinö ei osallistunut, koska hän aloitti varusmiespalveluksen vasta syksyllä vuonna 1940. Jatkosodassa hän toimi toisen jääkärirykmentin 7. jääkärijoukkueen ryhmänjohtajana ja joukkueen johtajana. Heti sodan alussa korporaali Hämäläinen kunnostui pelattomana konepistolimiehenä Parikkalan Tyrjän taisteluissa. Siellä hän valitettavasti loukkaantui käteen käsivarotteen 2.8. vuonna 1941. Asemasodan vaiheessa hän taisteli Ohdalla Karjalan kannaksella. Siellä hän osallistui tuhoajapartioiden iskuihin, jotka kohdistuivat vihollisen asemiin. Hän monta kertaa toimi iskuosaston liikkeenpanevana voimana. Myös tässä kyseisessä asemasodan vaiheessa niin hänet ylennettiin alikersantiksi ja Väinöhän osallistui muun muassa niin sanottuun Ojasen bunkkerin tuhoamiseen. Hän varmisti varsinaisen tuhoamisosaston oikeaa sivusta, tuhoten samalla ryhminen noin 30 vihollista ja samalla varmistaneen noin tunteroisen ajan tuhoamisosaston vetäytymistä. 44 puna-armeija teki sitten suurhyökkäyksen ja kukapa muukaan kuin Väinö, niin kunnostautui heti ensimmäisenä päivänä, kun hän pari miehen kanssa haki välimaastosta, niin sinne jääneen raskaan granaatin heittimen. 15.6. vuonna 1944 Siirämäessä suoritettiin vastaisku vihollisen hyökkäyskiilan läpi, ja tätähän johti tietenkin Väinö Hämäläinen oman ryhmänsä kanssa kylmäverisesti ja häikäilemättisesti vyöryttäen konepistooleilla ja käsikranaateilla huomattavan matkan vihollisasemista. 26.6. sitten Väinön korviin kantautui, että naapurilohkolla olisi 5 panssarivaunua, ja hän totta kai ilmoittautui vapaaehtoisesti tuhoamaan ne. No, tämä yritys ei valitettavasti onnistunut, koska vaunut vetäytyivät heti takaisin, kun huomasivat, että sieltä on ahdistelija tulossa. 6.7. ääräpäässä niin Hämäläinen pääsi ampumaan panssarikauhulla, mutta valitettavasti kuti meni ohi. Seuraavana päivänä hän pääsi vielä uudestaan kokeilemaan osumista, ja tällä kertaa osuman sai rynnäkkötykki, jonka jälkeen sitten sen kaverit vetäytyivät pois. Ja 9.7. suoritettiin jälleen vastaisku, tällä kertaa Vuosalmeen, mutta tämä hyökkäys tyrehtyi vihollisen ankaraan tuleen. Niin tästäpä sitten Hämäläinen sai idean ja meni oma-aloitteisesti jääkkärijoukkueellaan vihollisen sivustaan saaden vihollisessa tällä teollaan aikoon erinomaisen pakokauhun. Ja pakokauhun alla niin vihollinen teki virheitä ja jätti jälkeensä suomalaisille huomattavan sotasaaliin. 10.7. hän Väinö ylennetään kersantiksi ja hän saa johdettavakseen kokonaisen jääkärijoukkueen. Ja sitten 21.12. vuonna 1944 Mannerheim nimittää hänet Mannerheimin ristin ritaariksi. Suosittelijoina hän toimi eversti Adolf Ehrnrooth ja kenraalimajuri Arne Blikkin. Tai ainakin olivat puoltamassa tätä nimitysesitystä. Tässä seuraavassa tulee sitten ote suoraan lainattuna, mitä kirjeessä luki. Heti jatkosodan alussa 1941 tunnettiin toisen jääkärirykmentin 7. jääkärijoukkueen korporaali Väinö Hämäläinen reippaamuna ja pelkäämättömänä konepistolimiehenä. Tyrjän taistelun loppuvaiheessa 2. elokuuta vuonna 1941 illalla toisen jääkärirykmentin 7. jääkärijoukkue sai tehtävän kiertää Iilampi ja hyökätä korsuihin ja punkkereihin pesiytyneen vihollisen selkään. Näissä taisteluissa korporaali Hämäläinen haavoittui. Lisäksi Ehrnrooth kirjoitti vielä Mannerheimille. Alikersantti Hämäläinen on jatkuvasti kunnostautuen saavuttanut joukkueensa ja esimiestensä suosion siinä määrin, että hän nykyään kersantiksi ylennettynä on saanut jääkärijoukkueen johtoonsa. Kaikissa tilanteissa hän on aina johtanut joukkonsa ihmeteltävällä taitavuudella verrattomiin menestyksiin, sekä osoittautunut aina ja kaikkialla olevansa valmis vapaaehtoisesti minkälaiseen tehtävään hyvänsä. Sitaatti kiinni.
Sodan jälkeen Hämäläinen oli puolustusvoimissa töissä aina vuoteen 1971 asti. Hän toimi puolustusvoimissa muun muassa viestivälinevaraston hoitajana, viesti- ja pioneerivaraston hoitajana, esimiehenä ja niin edespäin. Totta kai hänen sotilasarvokin muuttui kersantista ylöspäin. 53 vuonna hänet ylennettiin ylikersantiksi, 55 vääpeliksi ja 1.3.62 ylivääpeliksi sekä 5.9. vuonna 65 sotilasmestariksi. Hän on muun muassa ollut Savon prikaatin killan jäsen, Helsingin sotaveteraanien jäsen ja hallituksen jäsen 69-72 vuonna, Tuusulan reserviläisten, Tuusulan sotaveteraanien taistelukoulun perinneyhdistyksen kunniajäsen, Mannerheimin ristiritarin säätiön hallituksen varajäsen 77-81 vuosina sekä sitten täysvaltaisena jäsenenä 81-03. Hämäläisellä on tehty muistolattu Tuusulaan, joka paljasti 1.3. vuonna 20. Tätähän valitettavasti tämä sotasankariminen ei ole nähnyt, koska hän kuoli 26.10.2005 ja hänet on haudattu Tuusulan Paijalan hautausmaalle. Kiitoksia, kun katsoit videon, ja tulehan seuraavalle videolle kanssa mukaan. Kiitos ja hei!